Joo, nyt alkaa olla kämppä kunnossa. Peiliä. Tässä on nyt Viivin huone, tähän tulee joskus sänky. Tätäkin fiksaillaan vielä, niin kuin huomaatte. Mutta tosi paljon mä oon saanut, niin kuin on saatu 3 päivässä aikaa. Tässä on niin kuin olohuone. Kattokaa, kun mä oon sanonut sekasi. Siellä on. Tää on tässä vaiheessa nyt. Ja sitten totta kai mulla on terassi täällä. Sitä mä tulen vielä fiksaamaan varmaan kauan. Tässä on toinen puoli. Tähän tulee laudat ja joskus sitten pöytä ja tuolia. Se on sellainen. Hyvässä vauhdissa. Pitäisi käydä vielä vanhassa kämpässä taas miljoonainen kerran katsomassa, onko mun posti tullut sinne. Ja jos ei, niin ei voi sanoa muuta. Huhhuh. Tänään mun lapsi tuli kotiin mulle. Mulla on oltu tuossa pihalla leikkimässä. Nyt pieni syö. Pikkunen syö tässä. Joo. Nyt on kova nälkä, kuulkaa, tällä likolla. Onko nälkä? On. Joo, hyvä. Siis kuin onnellinen mä voin olla. Piipa! Joo. Piipa! Siis mä oon niin onnellinen, kun mulla on tää pieni. Paapo. Haluuks sä Paapon? Paapo. Paapohan tarkoittaa siis... Paapo. Viivi on nimittänyt puhelimen Paapoksi. Kuulette varmaan. Halo! No niin, kukas Viiville soitti? Mummi soi. Mummi soitti, okei. Heippa! Heippa! Mummi soi. Mut siis niin kun... Tossa Viivi. Tossa. Mut niin. Ei vaan muut sanoo niin kun, että mä oon niin onnellinen tästä pienestä tytöstä. Ja miettii niinku, että Viivi on nyt vähän yli 2. Et niinku mä muistan vieläkin sen, kun Viivi oli ihan pieni. Sellainen pienen pieni vauveli. Pallero. Ja sit se on niinku kasvanut ja se puhuu ja pieni juoksentelee ja nauraa ja leikkii ja siis niin kuin nopeasti kaikki on tapahtunut. Siis mullakin on tää 2 vuotta, se on niin kuin vierähtänyt todella nopeasti. Et sitä ei oikeasti tajua edes, kuin nopeasti aika menee. Tää niin kuin huomaatte, niin on vähän vielä niin kuin vaiheessa, tohon pitäisi jotain kehittää ja tonne ehkä jotain. Tohon ehkä joku kasvikukka. Tekokukka toisen, koska niin kun mä en todellakaan, niin kun, siis kyllä mä tykkään niin kun, siis oikeasta kukista ja näin, mutta siis ne vaan niin kupsahtaa niin nopeasti, niin kun varmaan moni tietää. Joko ei ole tarpeeksi vettä tai sitten on liikaa vettä ja se koko homma homehtuu tai sitten se vaan jotenkin menee, ei vaan vaan. Niin. Toi väri. Mulla on tällainen vähän itse, että ihminen voi säikähtää siitä, että posti tulee. Tai lehdet. Ai kauheeta. No niin, nyt mä pääsenkin lukea siitä, mitä täältä tulee. Mutta, joo. Sillä lailla. Niin, et siis mä oon... Joo, mamma lukee lehteä. Siis mä oon ollut elämässäni niin kuin 2 kertaa kiiloissa. Vai onko peräti 3? Joo, mä seurustelin eka parisuuden, mikä mä olin, niin mä menin siinä kihloin, mutta se ei nyt siitä kauheasti, se ei ollut sellainen mitenkään järkevä. Toisessa parisuhteessa mä seurustelin 3 vuotta ja kyllä mä siinä niin kuin rakastin ihmistä todella todella paljon. Mutta se ei kuitenkaan sitten suhde toiminut. Viimeisessä parisuhteessa olin myös kihloissa. Siis tuli vaan mieleen, kun tässä sellaisin lehti, että täällä on katsokaa sormuksia. Mä en dikkaa näistä mistään. Nää ei oo sellaisia, mistä mä dikkaan. Ei. Mikään näistä ei oo mun mielestä silleen, niin kuin jos mä ajattelin sellaista, niin kuin, että mennään naimisiin, jipiin sormus. Täällä ei oo kauheasti sellaista, mistä mä dikkaan.
Nyt on päivä vaihtunut ja on matkalla yhteen duunihommeliin. Eli sinne nyt sit matka haastattelua juteltavaa ja sillä lailla. Nyt on täällä ja kohta otetaan kuva. Tällainen. Tuolla on sitten vaatteet ja siellä sitten niitä. Ja kellohan on 12. Itse joo. Että tää yrittää ohjata, niin ei se oikein. Mä oon nyt plastikkakirurgia Finestillä. Näette otsarypyn. Tätä tulin korjaamaan tänään. Täytyy sanoa, että mä joudun hissiin ja mulla on hissikamma. Mä oon jäänyt makkaratalon hissiin joskus ja se oli pohjalla. No nyt mä joudun tähän. Siis miettikää mulle piikkikammoa, että mä voi pistää vaikka kuinka paljon vaan. Mut siis niinku hissikamma siis tällaisia niinku kellarikerroksia löytyy.